Aloitetaan matolla B, ensimmäinen ottelu, Kokelaat 9 vuotta, 30 kiloa, Aleksanteri Koukappi, Mukkula Rienta vastaan Benjamin Stykki, Kirkkonummen urheilijat. Valmistautuu Lukas Tilli Haka vastaan Vagif Appasilli, Saliev Freestyle Wrestling Legacy. No niin, matto B tyhjäksi ja sinne Aleksanteri Koukappi. Siinä oli Servo Rempon ylivoimainen pistevoittaja, seuraavaksi Mattias Vainika ja Anna Imani, Valkkari Kokelainen.